Hän on kuin yksi meistä, vaikka ihmiskunnan alitajunta lepää hänen sumuisilla harteillaan. 15 tuopin jälkeen Petri matkustaa kuka ketä maahan, ja hänestä tulee Peter Panimo, suttukalsarinen sankarimme. Näet tänä keväänä 2 supersankaria. Peter Panimo ja Harry Porter elokuvassa Salaisuuksien sammio. Lähenen. Saa heiluttaa siellä mun taikashauvelia. Rakkautta. Sä oot niin perseestä! Inhoa. Miten sä kehtaat puhua mulle noin? Mä loitsusin sut! Actionia. Mä taion itselleni uuden sutturan piukeemman. Painu helvettiin siitä. Saatana hiitti. Harry Porter, Peter Panimo. Vihdoinkin yhdessä. Sun kannattaa paljon lentää, jos oot kännissä. Kotimaisessa suurelokuvassa. Salaisuuksien sammio. Täyttä elämää. Mä haluun kuolla. Pullon henkenä Tasuri Keiju. Mukana myös Jätkät! Jaetaan se mimmi! Kapteeni Moukku. Vitut jaetaan! Tule ja koe. Harry Porter ja Peter Panimo. Elokuvassa Salaisuuksien sammio.